Kuinka soitto kaikuu, meille kantelesta kaikuu. Laulu Suomen on, laulu Suomen. Siilijärven vaakunan on suunnitellut taiteilija Olof Eriksson. Siinä on 2 kultaista kassaraa mustassa kentässä sekä niiden alapuolella vesilehvä. Siilijärven vaakuna on Suomen tasavallassa toisena virallistettu kunnan vaakuna. Nämä viehättävät kauniit maisemat ovat pitäjän keskustan, siis kirkonkylän välittömästä läheisyydestä. Entinen oppikoulu, nykyinen ala-aste, Leppäkaarteen alue ja Siilinlahti. Näkymme Kasurilaan päin, josta kamera kiertää Lonnasta kohti. Kaikkialla ääni kaikuu, kaikkialla kielet raikuu. Laulu Suomen on, laulu Suomen on. Kunnanvaltuuston puheenjohtaja, maanviljelijä Martti Ahonen ja kunnanjohtaja Jaakko Pantsar johtamassa kunnanvaltuuston kokousta. Joulukuisessa kokouksessa vuonna 1956 valtuusto syventyy talousarvion päättämiseen. Kunnanjohtaja Pantsar. Kunnan toimiston henkilökuntaa sosiaalitoimistossa. Rakennusmestari Viljo Westerinen, kirjanpitäjä Neiti Sutinen. Palopäällikkö Närevaara ja kunnan uusi komea paloauto. Paloasema kukkaisloistossaan. Rakennus purettiin vuonna 1987 kunnantalon parkkipaikaksi. Risu Harjun Siilijärven vanhainkodin päärakennus. Risuharjun maatilan lehmät iltalypsyllä. Lypsy tapahtui jo tuolloin koneellisesti. Siilijärven kaunis kirkko on siilijärveläisen arkkitehti Peko Väänäsen suunnittelema. Sankarihaudat kesäisessä kukkaiskauneudessaan. Kirkkokansaa saapuu nuorten konfirmaatio Jumalan palvelukseen ja etualalla on rovasti Alikoski. Kanttori Matikka. Kauniin sisustuksen tälle 1923 valmistuneelle kirkolle on suunnitellut taiteilija Bruno Tuukkanen ja alttaritaulu on taiteilija Santeri Salokiven käsialaa.
Vihkiäiset maanviljelijä Pekka Airaksisen Kannaksen tilalla. Talon tytär vihitään. Vihkimisen suorittaa pastori Töyry. Siilijärven keskikoulu Siilijärven pohjoispäässä. Silmää Starinaharjun Parantolan kauniiseen lähimaastoon. Täällä on niin sanottu Kumpusen järviketju, johon kuuluu 8 pikkujärveä. Näistä ovat ehkä kauneimmat Syvä, Kumpunen ja Aumanalainen, ja ne juuri näissä kuvissa näkyvätkin. Nämä näkyvät tulivat 80-luvun lopulla tutuksi golfin harrastajille. Lähdemme Siilijärven keskustasta kiertoajelulle pitäjän eri kyliin. Ensimmäisenä on vuorossa Kuuslahti. Maanviljelijä Asikaisen tilalla kasvaa tällainen honkajättiläinen. Sillä olisi varmaan paljonkin kerrottavaa nykypolville. Kylän kansakoulu ja sen rantoja ja Lahden poukamaa. Siilijärven ja Nilsiän pitäjän rajajoki, Vennonjoki. Tässä Pajukosken maisemia. Kuuslahden härkämutkassa kauppias Ilmari Pitkäsen kioskilla ollaan ajanvietetehtävissä. Sieltä jatkamme matkaa Heinämäelle. Tässä on Heinämäen kansakoulun opettajan asuntola ja koulurakennus. Heinämäen ja Hannonmäen välillä kohtasi tällainen leppoisa työnäkymä meitä. Polkupyörää siinä parhaillaan korjataan. Haapamäen tilan päärakennuksia Hannonmäellä. Sieltä katselemme Koivumäelle päin. Todella avara näkymä. Koivumäen kansakoulu ja kylän kauniita näkymiä. Maanviljelijä Toivo Roivaisen Mustikkamäki nimisellä tilalla kasvaa komea karsikkopetäjä. Siellä on vielä pystyssä tuulimylly Vanhus. Se on rakennettu vuosina 1883-84. Vuonna 1950 myllyllä vielä viimeksi jauhettiin. Tuulimylly sijaitsee päärakennuksen läheisyydessä. Uittosalmi ja Kolmisopen koulu. Tienäkymä Kolmisopen kaupan lähettyvillä. Taitavat nämä pienet lapset pyörittää oikeaa onnenpyörää.
Taivanlahden mutka Pyylammella ja Kirkonkylän kupeessa niin ikään. Tulimme pitäjän etelänpuoleisiin kyliin. Kasurilassa Einari Martikainen näyttää, miten apilikko katkeaa oikein vanhan ajan niittovälineille, ja hyvinhän se meneekin. Kasurilan kansakoulu. Takana Kasurilan mäki, pitäjän korkein paikka yli 200 metriä meren pinnasta. Pitäjän pohjoisosassa Pöljällä sijaitsee kotiseutumuseo. Se on sisustettu vanhaan savupirttiin. Tässä näemme vielä 50-luvulla käytössä olleen siilinjärveläisen savupirtin lähellä Alapitkän rajaa. Edelleen Pöljän kylää, sekin. Pöljänjärvi, eräs Siilinjärven kauneimmista järvistä. Pöljänjärven rannalla Lintuniemen pellolla tehdään parhaillaan heinätöitä. Nuori isäntä kokeilee haravakonetta. Sekin käyttötaito on opittava. Kokkosenjärven näkymiä Pohjolanmäellä. Hökösenjärven levollisia rantoja. Hökösen filmaus jäi kovin vähäiseksi, koska vallinneiden tieolosuhteiden vuoksi ei tämän pitemmälle päästy. Tietä korjattiin, mutta eipähän se tähän hätään auttanut. Pöljältä palasimme jälleen pitäjän etelänpuoleisiin kyliin ja osiin. Toivalassa on Sandelsin patsas, Suomen sodan aikaisen sankarin Sandelsin muistomerkki. Tässä vietiin tervehdys nykypuolelta menneisyyteen. Virtasalmi, pitäjän rajaa Kuopion päin. Virtasalmen silta. Jännevirran silta. Tämä Langer-Palkki-silta rakennettiin vuonna 1950 ja se on ensimmäinen tämän tyyppinen kokonaan teräksestä valmistettu silta Suomessa. Tulemme Koivusaaren ja Mattilantilan puutarhaan. Talon isäntäväki Aino ja Atro Linnue kokeilivat palavan pensaan sytyttämistä, mutta ei se oikein ottanut syttyäkseen tässä tuulessa. Näistä kasvihuoneista riittää tomaattia ja kurkkua muuallekin kuin siilijärveläiseen kulutukseen.
Mattilan tila sijaitsee Koivusaaren Pitkäjärven rannalla. Sen toisella puolella on Koivusaaren kansakoulu. Räimänkylän keväisiä maisemia kansakoulun tienolta. Vesistö, joka näkyy tässä, on Räimänkoski. Voitaneen käyttää myöskin Räimänlahti-nimitystä. Sitten moottorivene retkelle. Kuvassa Rantalantalo Saarikylässä. Jysänkoski, kapeikko, joka yhdistää Siilijärven ja Juurusveden. Tässä avautuu juurusvesi Jysänkoskesta. Juurusvedellä on suuriakin selkiä ja vastaan tulijoitakin riittää. Jysänkoskesta matkamme jatkui Toivalaan rakennusmestari Kännisen huvilalle. Sieltä ovat nämä leppoisat iltatunnelmaiset kuvat. Silmäys arkisen aherruksen pariin. Soralla osakeyhtiön Sorakuopilla kirkonkylässä tapahtuu kuormaus koneellisesti. Sieltä lähtee sorakuorma toisensa jälkeen kohti kulutuskeskuksia. Pikku Jussi siellä parhaillaan kuormaa soraa nykyisen Esson tienoilla. Lähtölaukaus Siilijärven maiseman rajulle muutokselle on näissä kuvissa taltioituna. Valtion Sorakuopalla Ahmonlammen rannalla tapahtuu myös kuormaus rautatievaunuihin koneellisesti. Tarinaharjun ja Harjamäen Parantolan välisessä maastossa kaivetaan monttua vesiä. Ojabetoni Oy:n tuotantorakennuksilta lähtee rakennustarvikkeita muillekin kuin siilijärveläisille rakentajille. Kuopion osuusliikkeen omistama mylly ja Valimon rakennus Ahmonlammen rannalla. Parhaillaan valmistetaan betonireikätiiltä. Kirkonkylän keskustaa asematiellä rautatieaseman kohdalla. Asematie on liike- ja pankkitoiminnan keskus. Taksiautojen komeaa rivistöä taksiautoasemalla. Osuusliike Kalla rautatien itäpuolella.
Kansallisosakepankki sijaitsee Nilsiäntien varrella koulua vastapäätä. Hovin paari Siilijärven ensimmäisessä kerrostalossa radan itäpuolella. Siilijärvi on tunnettu myös urheilupitäjänä. Seuraamme hetken Siilijärven ja Maaningan välistä pitäjänottelua yleisurheilussa. Siilijärven torvisoittokunta nuoriso-ohjaaja Sairan johdolla puhaltelee alkusoitot. Oiva Kröger työntää kuulaa ja Aatos Aapa hyppää korkeutta. Siilijärven uimala on kunnan ruotsalaisten kummikuntien myötävaikutuksella rakennettu Siilijärven pohjoispäähän. Siinä on parhaillaan käynnissä promootio. Talvisia näkymiä pitäjän keskustasta. Talviurheilu on siilinjärveläisille myös tuttua ja sitä harrastetaan hyvin voimakkaasti. Kuilun kisat ovat parhaillaan menossa kuilun muutossa. Hiihtoalue nykyisen Esson kohdalla tuhoutui myöhemmin soramuutoksi. Myös tunnettuja hiihtäjiä on Siilijärvellä ja kepeästi noustaan rinnakkain. Hujottelu käynnissä kuilun maastossa. Siilijärven mäkimiehet ovat tunnettuja myös ulkomailla. Tunnetuin heistä on akatemian maailmanmestari Pekka Aivasto. Siinä hyppäävät myös Jouko Tuhkanen, Leku Artikainen ja niin edelleen. Raviurheilu on niin ikään suosiossa, erikoisesti hevosmiesten keskuudessa. Pöljänjärven jäällä ovat parhaillaan käynnissä ravikilpailut. Lähikuvia koulumaailmasta. Siilijärven Kirkonkylän kansakoulun välituntielämää. Kirkonkylän kansakoulussa opiskelee noin 1/4 koko kunnan kansakoululaisista. Koulu on alun perin rakennettu vain noin 100 oppilaan kouluksi, mutta vuonna 1956 on oppilasmäärä noin 3-kertainen. Ja kello soi. Se merkitsee kutsua työn ääreen. Siilijärven keskikoulun pihalla on kaunis tausta, Siilinlahti. Välitunti on päättynyt ja työt alkavat.
opettajakunta kokouksessaan. Pöydän päässä näkyy rehtori Rauha Jaakkola. Pojat fysiikan töissä laboratoriossa. Siinäpä on silmä kovana. Toivolan aseman välittömässä läheisyydessä on tohtori Ingmanin säätiön omistama naiskotiteollisuuskoulu. Seuraamme hetken työskentelyä tässä oppilaitoksessa. Kylläpä tässä vuodevaatteet puhdistuvat. Suojissa tapaamme mitä monipuolisinta jokapäiväiseen elämään liittyvää työtapojen opiskelua. Siinä on oikein vanhan kansan rukki käytössä. Vaatteiden mallisuunnittelu ja valmistus sekä ruuan valmistus on osa opiskelua. Metsäteknikot Nutka ja Paldanius opettavat Siilinjärven kansakoulun 8. luokan pojille parhaillaan metsän istutusta. Tätä touhua ennen nimitettiin kaskenpoltoksi. Nyt se on kulotusta. Välähdyksiä parantoloiden elämästä. Ensinnä Tarinaharjun parantola ja ylilääkärin asuntorakennus. Parantolan puutarha, oikealla näkyvät kasvihuoneet. Talouspäällikkö Linkolan asunto. Pikku tarina. Työnhoito-osasto. Parantolan keittiö valmistaa maukkaat ruuat potilaille ja henkilökunnalle. Potilashuoneet ovat viihtyisiä, valoisia ja ilmavia. Parantolan ääni, keskusradioasema. Makuuhallissa ovat potilaat ulkoilmahoidossa. Röntgen-tasokuvaus on käynnissä. Toimitusta valvoo Parantolan ylilääkäri tohtori Olavi Raunio. Kuvauksen tuloksia tarkkaillaan. Ylilääkäri Raunio ja tohtori Luntiala tarkkailevat kuvia. Talouspäällikkö Linkolan toimisto. Konehuone. Mankelointi käynnissä.
Tässä mankelissa tulee sileätä jälkeä. Harjamäen piirimielisairaalan päärakennus. Henkilökunnan asuntola, jonka siipirakennuksessa on juhlasali. Röntgenosaston odotushuone. Siinä riisuudutaan. Kuvaustapahtuma tosin on lavastettu tätä elokuvaa varten. Ylilääkäri Kumpulainen suorittaa röntgenkuvauksen, jonka tuloksista keskustellaan lääkärin ja potilaan kesken. Hoitohenkilöstöä keskustelutauolla Parantolan pihalla. Halkoja tarvitaan runsaasti tässä talossa. Parantolan viljelyn laajat. Maataloustyöt Parantolan viljelyn ja vesialueen pelloilla suoritetaan koneellisesti. Leikkuupuimuri on siinä ryhtynyt eloa leikkaamaan. Juuri koekäytössä ollut puimuri on Siilinjärven ensimmäinen. Siilinjärven rautatieasema. Massapaalien lastaus junavaunuun käynnissä. Rissalan lentokentällä on liikettä. Matkustajakone DC-3 saapuu juuri Rissalan lentokentälle. Matkustajat kuljetetaan linja-autolla lentokentältä Kuopioon, jonne on matkaa noin 15 kilometriä. Saman verran kuin Siilijärven kirkon kyläänkin. Kuinka soitto kaikuu, äiden kanteesta kaikuu. Laulut Samaan tapaan kuin Siilinjoki yhdistää pitäjän keskustan pohjois- ja etelän puolella olevat vedet, samaan tapaan tämä filmimme kuvavirta pyrkiköön lisäämään pitäjäläisten yhteenkuuluvaisuuden sekä kotiseudun ja isänmaan rakkauden tunteita. kaukainen.